Kysymys kuuluu aina, että paljonko sitä palkkaa kannattaa maksaa. Taas on kysymys siitä, että paljonko tulee tulosta. Eli tulosta pitää ennen tehdä, ennen kuin sitä palkkaa kannattaa ruveta maksamaan. Ja se kannattaa miettiä sitä sinun omaa veroprosenttia kohe. Jos sä jätät firmaa voittoon, niin siitä voitosta maksetaan 20% veroa. Niin joka tapauksessa, jos sä maksat itsellesi palkkaa, niin mä en ainakaan maksa niin paljon palkkaa, että mä maksasin yli 20% veroa niistä, koska minusta se ei ole yhtään kannattavaa, ennemmin mä jätän ne rahat sinne firmaan.